Moro moro ja tänään suunnistetaan Vantaalla tai tarkemmin ottaen Helsingissä. Eli tää nyt Alppikylän aluetta ei ole ihan tuttua tää Helsinki-Vantaa-Helsinki-Stadi-alue meikäläiselle kyllä ollenkaan. Mutta joo, ensi vuoden SM-esikisoihin eli Vantaa Pihkaniskat järjestää ensi vuonna SM-sprintin ja tää oli ainakin järjestelyiden osalta testi siihen ja toivottavasti on yhtä hyvät kisat ja miksei oliskaan. Ja suunnistus ykköselle niin aika tommonen mielenkiintoinen, että ei ollut kuin yksi valinta täältä näin tulla alas, että ei päässyt tonne sisäpihalle yhtään mistään muualta. Ja sitä mä tuossa alkumatkan vähän pohdiskelin, että kun en nähnyt ihan tarkkaan, että onko toi pohjoisessa oleva, tai siis etelässä eli tuolla toisessa päässä oleva portti tai toi kiinni, ja kyllähän se oli kiinni ja onneksi en sinne sitten lähtenyt, niin ihan mielenkiintoinen tällainen ykkönen, että ei ollut yksi valinta, että pakko lähteä sinne. Ja kakkoselle ehkä vähän sama homma, koska tuolta oikealta ei kyllä viitti lähteä tuolta mettästä ja ei se nyt olisi, vaikka sieltä olisi päässytkin jotain reittiä hyvin, niin ei se sitten nopea olisi ollut tai edes lyhyempikään juurikaan, joten mennä vaan vasemmalle kiltisti juoksemaan asfalttia ja seuraavaa raustia kohti. Eli ensi vuoden SM-sprintti kisataan Vantaalla Hakunilassa, niin tästä ihan hyvät opit talteen ainakin ratamestareilta ja ratamestareille opit talteen ja meikäläiselle talteen opit ratamestarin kikkailusta. Ja alkuun heti tuli huomattu, että tarjotaan ehkä vähän tämmöistä valintaa, jossa ei oikeastaan ole mitään valintaa. Rastivälejä, jossa ei ole mitään valintaa. Pitää vaan huomata se järkevin reitti. Ja kolmoselle sama homma jatkuu, että tuolta oikealta olisi pitänyt niin kaukaa kiertää, että ei tässä ole oikein mitään vaihtoehtoa. Ja ehkä nyt meni ensimmäiseen ratamestarin ansaan sikäli, että tuossa kolmosen alla oleva porttihan on tosiaan kiinni, niin sen takia mä lähdin juokseen tästä, muuten se olisi kannattanut vetää talokiertä tuota vasemmalta, jos sen olisi huomannut, niin tässä tuli semmonen muutama sekunti. Pirse. Kuten siinä totesin, niin en huomannut asiaa. Ja siinä tuli muutama sekunti takkiin siinä, että olisi suoraan kertynyt tuolta vasemmalta, niin olisi ollut lyhyempi matka, mutta ei anneta sen haitata. Ja tässä kyllä tajusin, että vielä päälle ei jättänyt leima, niin vähän alkaa semmonen pieni, että pysyykö pakka kasassa, mutta tässä nyt oli sen verran pieniä, että unohti käytännössä saman tien keskittyvän tuohon seuraavaan rastiväliin ja seuraaviin rastiväleihin ja loppukisaan, niin hyvin se siitä lähti, kun alkukin oli lähtenyt jo aivan mallikkaasti rullaamaan. Ja tässä nyt ei ihan nähdä meikäläisen kepsin reunaa, mutta nelosrastilla olisi tuolta oikealta tai vasemmalta mennyt ja nopein otto meni tuolta vasemmalta, mutta mun mielestä nämä oli aika lailla matkallisesti täysin samanpituisia. Tässä muutaman sekunnin tosiaan hävisin, vauhtikin on aika paljon hitaampi meikäläisellä. Sieltä sopivasti löytyy tosti ja vitonen oli tuollainen selkeä siirtymäväli ja sitten kun oli jossain siitä vierestä, niin sitten tosiaan tiesi, että siellä on meikäläisen rasti puun juurella. Ja kyllä. Tässä nyt ainakin alkumatkasta oli semmonen fiilis, että ei oo oikein ihan hirveästi tarjonnut vielä mitään erikoista. Kolmos-nelosväli oli kyllä ihan hyvä valinta ja kutosellekin saa juosta vaan käytännössä suoraan tietä rastille ja
näin. Toissapäivänä juoksin tässä 1500 metriä kilpaa radalla ja se oli sen verran kova, että tuli vedettyä pitkää sen jälkeen ja vähän energiat vajaaksi ja iltakisa, niin sai muutaman tunnin nukuttua vaan toissa yönä, mutta yllättävän hyvä vireys tulee tässä kisassa kuitenkin. Ja ehkä oli enemmänkin taktiikkana just se, että lähtee tekemään sitä suunnistusta ja seiskarastille. Tossa mä katsoin, että jaha, pääseekö tuolta, ja kyllä sieltä pääsi niinku kartastakin näkyy, että sieltä pääsee. Ja seiskarastillekaan ei oikeastaan sitten tarjottu mitään sen kummallisempaa valintaa, että sitä vaan toteuttaa mukavasti. Ja taktiikkana oli kisaan lähteä silleen, että suunnistus pysyisi koko kisaa hallussa ja saisi vedettyä hyvät valinnat ja tarkkaa suunnistusta ja ilman, että se vauhti silleen putoo, mutta fyysisesti vähän heikko päivä niin, ja ei mitenkään tärkeä kisa, niin antoi ehkä siinä itsellensä aika tosi paljon siimaa vielä. Sieltä seiskalla rasti mukavasti ja kasille tämmönen pieni valinta, oikea vasen, mutta on tää oikea ihan selkeästi parempi kuin lyhyempi. Ja ysille sitten taas vähän tämmöstä pientä väliä, nää on oikein mukavia. Siinä hintai tuli vähän tielle aika pieni kolo. Piti ottaa varovasti, ettei ihan olisi kaveriautoa siitä. Ja sitten kympille ja tarjottiin jo ihan mielenkiintoisen väliin, että siinä oli laitettu pari kiellettyä aloitte talojen väliin, niin sitten kuitenkin täältä nämä pikkuraot oli ihan selkeä kuitenkin ja tuossa tuli vielä tarkistettu, että missä kohtaa toi kymppirasti on. Eikö itse asiassa tossa mä lukenut jo sen verran hyvin tätä tulevaa, niin rupesin kattoo kartankääntöä, 12 rastikkaan kartankääntöä, niin katsoin nyt 13, että okei, se on niin simppeli rasti, että siinä nähtiin sitten lukee jo sit seuraavia välejä, niin keskitytään nyt tää kartan puoli näihin rasteihin. Ja siinä olisi voinut vetää aidan oikealta puolelta, mutta pikkujuttuja yhteen. Mutta tämmöstä simppeliä pikkurastivälitoteutusta oikein mukavaa, että saa koko ajan olla kartassa kiinni ja vetää mutkia. Ja tästä meikä oikeastaan tykkää eniten just pienimmistä lyhyistä väleistä. Ja sitten täältä päästään heille tuosta. Vaikka en ole nyt mitään valintaa ollut, mutta aivan mukavaa. Ehkä jollain pienellä valinnalla oikea vasen tai jotain pikkupoloja laittaa, niin tässä on mielenkiintoisempaa. Tosiaan tää 12-13 väliä oli taas melko lailla juoksua, että ehkä vähän tylsäkin ratas silleen, että ei tässä oikein sai juosta niin kovaa kun lähti ja tässä ei oikein lähtenyt, niin sikäli oli vielä vähän harmi sen kannalta. Vähän tämmöstä pintakaasulla vetämistä. Sitten pidempää väliä tää nyt kestää hetki toi tuohon asettuu, mutta olisi vaihtoehtona ollut oikea ja vasen. Tää oli ihan kiva valinta tää väli jopa, että pitää kuitenkin suhteellisen kaukaa lähteä tänne vasemmalle ja sitten ehkä loppujen lopuksi tää oli aika simppeli vaan vetää täältä vasemmalta suoraan isoilla linjoilla ja sillä linjoilla, niin tää oli selvästi lyhyin ja nopein mitä muutkin porukka oli tätä vetänyt. Tuota oikealta olisi ollut ihan kohtalainen myös vetää. Ehkä jopa olisi voinut olla inasen lyhyempi, jos olisi tästä kasirasti kautta poikennut tuonne seuraavalle tielle ja sieltä sitten lopun toteuttanut samalla lailla. Ei ainakaan tuolta takaa kautta missään nimessä kannattaa 14 kiertää. Mutta tää oli simppeli ja hyvä valinta kuitenkin. Ja
täältä sai taas paukuttaa niin paljon kuin jaloista lähti, vaikkei vieläkään lähtenyt, niin semmoista mukavaa vauhtia, jossa oikeastaan tuli vedettyä vaan ja luettua sitten noita seuraavia välejä ja aika lailla nämä pahimmat suunnistushaasteet, jos tässä nyt ei oli sen kommin pahoja suunnistushaasteita, niin ne on aika lailla jo taputeltu ja loppurata onkin melko lailla juoksua niin kuin oikeastaan koko rata oli, että vähän tämmönen tylsä rata. Se oli sieltä 14 asti suhtautui hyvin ja 15kaan ei oikein ollut mitään järkeä tuolta oikealta lähteä, että se näytti niin paljon selkeämmältä ja täältä näin kierretään ja sitten toi oli ihan hyvä, kun mä näin, että tyyppi meni leimaamaan rastia, niin olisi muuten varmaan pitänyt tuolta oikealta, mutta sitten mä näin, että se olikin noin lähellä tätä vasenta, niin sitten sieltä ja 16 samalla tutulla kaavalla, että ei siihen ollut mitään reittipanintaa, että vähän ehkä tynkäalue sikäli vähän tynkäalue ja tai ehkä olisin odottanut ratamestarilta parempaa, mutta toivotaan sitten ensi vuoden SM-sprinttiin sitten mielenkiintoisempaa. Tämä aluekin tarjoaa enemmän sitten työkaluja ja vaihtoehtoja ratamestareille ja näin ollen ehkä sitten haastavampaa kilpailua. Ja kyllä tässä kohtaa alkoi jo 12 minuuttia juostua, niin alkaa pikkuhiljaa jo painamaan ja varsinkin kun olisi tonni vitosen kisa siellä alla, niin painaa ekstra paljon ja ehkä se vähän jopa huomasi tässä suunnistuksesta, että ei oikein tajunnut nähdä tuolta oikealta tai melko suoraakin itse asiassa tuolta talojen välistä ja puskien välistä noita reittiä, että tää osui ekana silmään ja sitten halusi ehkä päästä itseensä siinä mielessäkin helpolla, että ottaa täältä sen simppeleimmän valinnan. Tosta suoraan olisi ollut selvästi kyllä nopein, tai olisi edes jatkunut tätä puiston läpi tälle samalle valinnalle suoraan, niin tässä kyllä tuli vähän otettua sikäli tahtiin ajallisesti. Ja muutenhan tää oli melko lailla mukava väli kyllä. Paljon käännöksiä, tällaisia pikkupuskia ja muuta, niin 18 taas ei ollut tarjolla mitään muuta kuin juosta täältä vaan vasenta kautta ja ei tuolta oikealta olisi mitään järkeä lähteä vetämään. Ja joo, tää oli aika pitkä sprintti, että 4,3 kilometriä, niin harvemmin ne sprintit ihan niin pitkään, että ne on johonkin neljän paikkeille vähän ehkä jopa alle, ja varsinkin kun on tuplasprintti, niin saisi kyllä vähän olla lyhyempiä, mutta tässä tosiaan ehkä toi alue oli täällä sivussa ja sitten täällä lopussa vaan oli pelkkää juoksua ja tässä tuli taas ehkä vähän mietittyä liikaa, että se meni toi polku ja vihreän pikku mettän läpi, niin tuli ajateltu, että en tiedä minkälaista siinä kulkee, niin vaan päätin ottaa täältä pienen kierron, vaikka tää vähän pidempi olikin. Se tällaista juoksua tähän loppuun asti, aika pitkät pätkät, tässä on vielä muutama rasti tänne maaliinkin, niin ehkä se oli justiinsa se, minkä takia tästä tuli vähän pitkä sprintti, mutta se nyt niin justiinsa on. Toki voittajankin aika johonkin
päälle 16 minuuttiin paineita ohja-aikoihin, ei kyllä yhtään päästy, mutta ei se aina ihan niin justiinsa. Itse kyllä ehkä tykkäisin, jos välillä mentäisiin sinne 12 minuuttiin kyllä näin edelleen, mutta itekin ratoja tehneenä, niin kyllä se aika helposti tuppaa menee aika liian pitkäksi noi radat. No toivotaan, että ensi vuonna SM Sprintissä on sitten ihan oikein mittaiset radat ja miksei olisikaan, että tää oli ehkä justiinsa sen takia, että se loppuun tuli aika pitkät tällaiset siirtymät ja ei tässäkään niinku suunnistuksellisesti ole mitään haasteita näillä väleillä. Sieltä välttää mukavasti rastia. Tämähän olisi ollut sellaiselle, joka tykkää juosta, niin oikein mukavaa vedellä. Siinä aika perinteinen vantaalainen lauantai aamupäivä meininki, että joo. Eikä tällekään rastille ollut mitään muuta keksitty kyllä, että mukavasti rasti tänne puun taakse. Siinä sai olla kyllä itsevarmuutta, että kyllä se siellä puun takana on ja en tiedä mitä olisin tehnyt, jos ei se olisi siellä ollut. Että jos olisi mennyt vahingossa väärän puun taakse tai jotain muuta. Sitten vielä viimeiset rastit koittaa selviytyä ja siinä yritin ottaa semmosen linko-efektin, mutta ei kädet pitänyt tuossa aidossa. Melkein heitin lipat siinä, mutta ei onneksi tullut vedettyä. Näin alkaa pikkuhiljaa päästä maaliin, että oli ihan jotain älyttömän tylsä loppurata varsinkin ja tälleen uusintana katsottuna tää on vielä tylsempi, kun tän on kerran jo juossut, niin Otto Kaario voitti tosiaan kisa ja meikä linko 9. tai jotain sinne päin. Ja siinä ei ottanut taaskaan leimaa, että ei ottanut toisellekaan opettaa, että tuossa kyllä tuli hävittyä. Jänkö me tällä välillä joku 13 sekuntia, muutama sekunti tulee fyysisesti ja sitten tuolla kyllä tuli aika iso siivu. Tuntuu, että jotenkin tänä päivänä oli muutenkin leimauksen kanssa jotenkin tosi hakusessa, että monta ohilyöntiä. Ehkä olisi niistä pitänyt olla vähintäänkin tarkempi. Ja henkäsin 2 minuuttia, vähän reilu 20 sekkaa Otolle, niin ei se aika lailla tanassa siihen, mitä tällä kaudella muutenkin on jäänyt. Ja oikein mukavaa oli kuitenkin kisata taas. Jes, laittakaa tykkäys, jos oli kiva video ja kommentoi vaikka jotakin. Toi